Miten fibromyalgia diagnosoidaan? Fibromyalgiahan pidettiin semmoisena roskakoppana aikaisemmin. Siinäkin vähän ajateltiin, että vika korvien välissä, koska siinä on erilaisia särkyjä ja kipua eri puolilla vartaloa, ylhäällä ja alhaalla ja siellä ja täällä ja tuolla. Kävivät eri erikoislääkärillä, saivat aina eri diagnoosia, kukaan ei ajatellut kokonaisuutta. Siinä on särkyjä, kipuja, siihen voivat vaikuttaa ulkoiset olosuhteet, kuten sauna, vuodenajat, kaikki tämmöiset asiat kovasti. Ja eri elimistä voi tulla oireita, kuten gynekologiselta puolelta ja psyykkiseltä puoleltakin. On semmoisia kipupisteitä siellä, täällä ja tuolla. Oikein tehty semmoinen kansainvälinen kriteeristö tuosta asiasta, joita sitten lääkärit kokeilee ja näkee sen kokonaisuuden. Professori Pekka Hannonen on muuten paras asiantuntija, löytyy Terveyskirjastosta nämä kriteerit.